No niin, morjesta uuden videon pariin. Tänään lähdetään hieman lampi kalastamaan tai metsäjärvi kalastamaan. Tää on semmonen mesta, mistä mä oon aikoinaan muutamat videot kuvannut. Mä oon viimeksi käynyt täällä kalassa silloin, kun mä kuvasin sen Kalavesien kutsusarjan päätösosan vuonna 2016 syksyllä muistaakseni. En muista, tuliko silloin kala, olisiko joku ahven noussut. No niin, tää on sotkus. Miten mä onnistun aina saa? Tähän tulee leikkaus. Tämä on semmonen paikka, missä en usko, että juuri kukaan on kalastanut moneen vuoteen. Hyvin, hyvin pieni kalastuspaine. Täällä on ahventa ja haukea. Ja ennen muinoin, kun tää tuli silloin tällöin heiteltyä, niin hauen keskikoko oli noin kilon. Ja mä jännityksellä odotan, että onko tavallaan se hauki kasvanut. Ja onko siellä päässyt kasvamaan isompia yksilöitä. Ja mulla on mukana tänään erilaisia vieheitä haukihaasteessa uitettu ja myöskin esimerkiksi tää jättiankka. Mä aion koittaa tota, jos vaan löytyy spotti, missä sitä pystyy heittelemään. Ja sit mä aion koittaa noita foreplay uistimia. Itse asiassa voisin jopa lähteä liikkeelle. Harmi vaan, että ne pari väriä, mitkä olisi ollut täällä ihan hemmetin kovia, niin ne on nyt järven pohjassa. Mulla on vaan kaksi näitä foreplayta enää. Mä lähden täällä luomuvärillä ehkä. Mä pitäisikö laittaa toi? Laitetaan tää keltainen. Tää varmaan toimii täällä paremmin. Ja sit mulla on tossa spinnerpaitteja ja popperia ja minnospuunia ja räsästä. Lähdetään tolla, koska toi on matala. Mä oon joskus tossa käynyt pilkillä. Mieluiten kelluntarenkaalla tai vastaavalla sen koluais läpi, mutta semmoista nyt ei oo, niin lähdetään tällä. Tavallaan haluan samalla nähdä myöskin sen, että voisiko toi ollut niinku fiksumpi paikka haukihaasteen kisa niinku paikka valintana kuin sitten toi isompi järvi, missä päädyttiin kalastamaan. Mut se jää nähtäväksi. Rämmitään ton puskan läpi ja mennään kattoo, tuleeko sieltä mitään. Tuuli on meidän puolellamme nyt. Tuulee tuolta lännestä päin. Se tarkoittaa sitä, että kun me tullaan tähän itärannalle, niin tuulen suunta on just täydellinen. Ja toivottavasti kalat on pakkaantunut nimenomaan tälle tuulenpuoleiselle rannalle. Aurinko on tuolla vasemmalla. Ja sekin itse asiassa tietää aika hyvää meille. Kuumottelee vähän. Toivottavasti saadaan jotain nättiä saallista. Koska siinä on tavallaan voinut hyvällä säkällä käydä niin, että siinä on päässyt ainakin osa hauista, ainakin kourallinen hauki ja tavallaan sen vaihe yli, missä ne syö niitä pikkuahvenia ja ruvennut niinku kannibaalihauiksi. Veksulle terveisiä. Se olisi ihan älyttömän siistiä. Jaha, tässä tuli pimeys. Hiton vaikea kuvailla, kun aurinko menee pilveen, niin sitten toi valotus on taas päin peetä. Niin, tavallaan, että jos osa hauista on päässyt, tai ainakin muutama olisi päässyt tekemään sen harppauksen, että ne olisi siirtynyt syömään niistä mini-ahvenista toisia haukia, niin silloinhan niillä on ihan jäätävät mahdollisuudet kasvaa tosi isoiksi. Että siellä saattaa olla 5 kilon kalaa, 6 kilon kalaa, 7 kilon kalaa. Ja koska tämä järvi on hyvin matala myös keskellä on ihan vaan metrin verran vettä, niin ne voi olla hyvin rannan lähellä, ne isot kalat. No niin, nyt on Mr. Four Place, ensimmäinen hauki. Oli kyllä nätti tärppi. Siellä. Täällä on ihan hemmetin mustia nää kalat. Vatsa on tommonen ihan oranssi.
about 30 minuuttia kalastusta ja siinä olisi ollut ensimmäinen mittakala meidän tiimille. Mä sanoisin, että se olisi ollut noin 60 senttinen, mulla ei ole mittaa nyt mukana. Mutta ihan nätti avaus, ihan pirun pirteä tärppi, toivottavasti tästä tulee vielä lisää, isompiakin. Ajattelin kiertää ainakin tuonne toiseen päätyyn asti ja hyvältä vaikuttaa. Hemmetin mustia on noi hauet täällä ja aivan oranssi vatsa. Number two! Herra esileikki iskee jälleen. Noniin. Nyt on vähän parempi. Vahva kala. Komea hauki. Ai. Nyt fiilistellä. Se pääsi irti, mutta se on tossa vielä. Nyt se pääsi. No joo, se on saatu kala. Eikö ollutkin? About 70 senttinen. Toinen mittakala olisi, jos olisi haukihaaste. Tässä äsken... Jaha, se pois oli hieno heitto. Tässä äsken seuras hauki. Otetaan tästä yhdet hauet. Tuossa lumpeiden vieressä. Siinä on ihan sata varmana. Oho! Mikä tärppi? Näittekö mikä torpedo? Minkä kokoinen tää? No ei oo mikään iso, mut siis... What the fuck? Kunnon pirtee torpedohauki. Huhhuh. No jos äikähdet, onks se joku isompi? Siitä se tuli. Mähän sanoin. Kävi kiinni, mut ei tarttunut. Katsotaan äkkiä, jos saatais se kiitosta. Näin evät vaan, kun kävi pinnassa pyörättä. Ei ottanut uudesta. Ne on aika arkoja, ne ei ota. Näköjään kovin herkästi enää uudestaan. Noniin. Nyt on kala. On. Ei oo iso. Vai onko? Ei ole. Mikä vauva. Kuudes hauki. Bye bye. Taas oli hauki siinä. Näittekö? Heti seuraavalla heitolla. No niin, nyt on ehkä kalattu 1,5-2 tuntia. 6 haukea ylhäällä ja muutama tärppi. Pientä kalaa on ollut, kuten muistelinkin, niin puolesta kilosta suurin piirtein kiloon. Se yksi oli ehkä 60 senttinen, yksi saattoi olla 70 lähellä. Ja olisiko ollut toinenkin lähes 60 senttinen, ainakin se yksi tärppi, niin se oli semmoinen mittakala, jos olisi ollut haukihaaste. Toivottavasti en räpläily mikkiä. Et joo, en tiedä. Mahtaako täällä olla isompaa? Kyllä luulisi, että täällä nyt joku hauki olisi. Koska tavallaan voi vaan miettiä sitä, että sitten kun joku hauki pääsee siihen 3-4 kilon painoon, niin sittenhän sille varmaan kelpaa myös noi tommoset 1,5 kilon ja kilon hauet ruuaksi helpostikin. Mutta nyt ruvetaan kalastelemaan muutamat spotit vielä tosta eteenpäin. Sitten mä lähden takaisinpäin. Ja loppumatka tai aika kalastellaan tällä, eli tää Savage Gearin Suicide Duck. En oo yhtäkään tärppiä tähän vielä saanut. Haukihaasteessa jäätiin nollille tolla. Kävin siellä Kainuussa Veksun luona heittelemään niitä sen ankkoja, niitä pikkuankkoja. Ja niillä tuli ihan hemmetisti tärppejä. Tässä on vähän järeimmät koukut. Ja tää on pikkasen järeempi muutenkin kuin se pienempi ankka.
joten mielenkiintoista. Mutta olisi siistiä ainakin joku tärppi saada taltioituu tällä, jos ei kalaa nyt ihan ylös asti tuliskaan. Nyt on ankkaa heitelty ja jääti jälleen kerran vailla ankkapojoa. Toi iso ankka on vaan liian iso tämän tyyppisille kaloille. Noi kalat on liian pieniä, että täytyisi olla ihan super ahneella syönnillä, että ne ottaisi tommoseen jäätävän kokoiseen möllikkään. Mä en usko, että siinä viehessä sinänsä itsessään on yhtään mitään vikaa. Se on vaan niin pirun iso tommosille kaloille. Se pieni ankka toimisi paremmin. Mutta joka tapauksessa ihan älyttömän siisti reissu. En olisi uskonut, että tulee 6 haukea noin nopealla tempasulla. Tai ei tännekään olisi kannattanut haukihaastetta tulla kisaamaan. Liian pientä kalaa vaan yksinkertaisesti. Mutta kiitoksia kattelemisesta. Kattele toki kanavan muitakin videoita, pistä kanava tilaukseen, jos ei vielä ole tilauksessa, heitä alle kommenttia, mitä mieltä juuri sinä olet tämmöisestä lampikalastuksesta ja pikkujärvien koluamisesta. Ootko saanut isoja haukia tämän tyyppisistä mestoista tai ahvenia? Olisi kiva kuulla juttuja. Näkyy kyllä ensi videon parissa, ei mulla muuta. Kiitoksia kattelemisesta, se on moro!